Ainoa punainen tuossa keskellä. Kate 17. Oh yeah. Ex-vaimo harrastaa tuota lentämistä, harrastaa vieläkin varmaan. No. Alako menneen kato huonosti, niin se on ensin laskuvarjohyppyä. Että mulla ei vielä mene niin huonosti, että me alkaisin sitä tekemään. Sitten purjelemaan. Eli silloin tuo mua. Semmonen Fiat 500 SUV. Se on tällainen hieno maasturi. Oh yeah. Oh yeah. Onkohan tää electric tai jotain? Tästä pystyssä. Aika rohkeita ihmisiä, kun on tuonne kiivennyt. Joo, kyllä ei kimoja vaan. On mukaan, että oltais oikastuttu. Niin, äkkiäkös tuo? Sitten olisi voinut tulla sanomista. Parempi ettei tullut. Kävellään vielä tuohon kattoon tota missä. Kuka olisi tullut katsoa tätä tornia enää siellä? Kaikki nämä on täällä ihan turvaa. Oliko nyt toikin? Onks toikin vinossa? Sekin vähän näyttää sellaista. Oh yeah. Veikka, tuu kuvaa. Nyt näette käveletään. Joo niin. Pojat. Tästä näin käytäväkuva. Missä tulee? Huomenta. Mikä se on? Paska kahvinkeiti. Mitä siinä on? No se nyt vähän menee minne sattuu tää kahvi. No voi hitto. Se
Se on ollut kahvia joka puolella. Se toimii. Onko se kylmää? Onko se kylmää? Se putos! Mä en oo uinut koko kesän. Et vai? No nyt uit täällä joka päivä. Joo. Venetsiassa ei toivon mukaan tarvitse uida. Valitsi maitoa? Vaatii kyllä maitoa. Sehän on hyvä. Huomenta. Huomenta. Täällä on koko pöytä täynnä kaikki. Ne kahvit sinne lattialle ja pöydälle. Nämä on varmaan niinku tarkoitettu, että nämä on tämmöisiä niinku latte, tai siis espressojuttuja, niin uskaltaako tätä taas tehdä? Tuleeko kaikki sieltä ulos? Mä tuon perkele. Et sä filmaat vielä tämmöstä, kun mä oon saanut pari kertaa päälle niin nää kahvit. No heitto. Kärki. Kova ajo. Italia ympärillä. Ja ketä keltapaikasta. Mikäs se on, kun se on aina se Italia. telkkarissakin? Valetta on se kärkijoukko. Sinne meni. Olettana olisi pitänyt tilata sitten lipsauta. Oliivo. No ei se mitään. Mitä sulla on siinä? Carbonara. Carbonara. Arin pizza on kohta syöty ja äiti oottaa vielä. Mulla on tämmönen espanjalainen siis italialainen meripasta. Olen hämmentynyt. Tämmöisiä valtavan isoja. Wow. Oliko ruoka hyvä? Oli hyvä. Oliko Arin pizza hyvä? Hyvä pizza. Oli hyvä. Minä söin meripatsan. Se oli oikein hyvä. Siellä asuu Kintun perhe. Herra ja rouva Kinttu. Siellä asuu Kintun perhe. Kintun perhe. Niin. Joulupallo. On yksi joulupallo. Siellä on lisää palloja. Se on Mother Earth. Kiva, kun tää sadella. Siellä on joku setä. Hello. We have a lemon and coconut, salty candy, hazelnut and pistachio. Do you mind the alcohol? Oho, pulu oli sisällä. Yes. I give you one with the limoncello, very tasty. Come, hello. Oliko siellä likööri sisällä? Come to try. No. Niin. Oliko hyvä? Oliko hyvä? Ihan hyvä. Äiti jäi sinne vielä shoppailemaan. Joku oli tuossa, kun mä lueskelin niitä turistijuttuja, niin kysyin, että miten Sitä ei. Toi meni veteen toi.
kone. Tehdään tää vehreytyy ihan tänne suuntaan. Ja yksi säämä. Hevonen. Siellä on varmaan lipputanko joskus kädessä. Ja tässä on suihkulähde. Onko se Poseidon? Vau. Siinä on jotain. Päinen lisku. Ai niinpä onkin. Siinä on päät molemmissa päissä. Oi. Mitäköhän tämä merkitsee? Se oli wealth, happiness, love. Piti aina laittaa kolme papua. Meillä on mansikka, mojito, Arilla on Negroni. Ja Aitala Sarti Spritz, wow. Jänkki bissi. Oh yeah. Onko hyvä? Ei niin tummaa. Oh yeah. Kävi alkokista. Hyvän näköistä. Ei ole sipu. Ja mitä sä ajatellaan valkosipulia? Veikalla on valkosipulia. Oh jee. Mulla on makkaraa. Jami. Hieno auto. Hieno auto. Tervetuloa viidakkoon. Tuossa oli iso sisilisko meni. Siinä on tämmönen hieno naru. Meni sisilisko äsken. No, kysytään sieltä, että pannaan korjaa auto tänne. Mennään. Ja sitten tultiin kahveelle. Espressoa ja jäätelöä ja kuvaa video. Piti pizzakoulussa keskittyä, niin jäi videofilmaamisen välistä. Otin vähän videota. Tämä on mehujää, mutta me oltiin tekemässä hyvää pizzaa Liemisen pizzakoulussa. Liemisen pizzakoulussa ja tehtiin margarittaa ja tehtiin salamipizzaa ja tehtiin tätä mitä se oli? Parmankinkkuako se on? Miksi se kutsuu? Se parma vai prosciutto? No semmoista elmakuivattua ja sitten oli vielä quattro formaggi. Quattro formaggi Oli hyvä. Oli hieno palatsi. Kyllä kannattaa muuttaa Italiaan palatsiin eikä vuokrata mitään koulua Suomesta, ei varmaan. No niin. On kuitenkin halvempi eläke. Näin on.
tilaa tuolla, sillä on muutama tuolla rinteessä. Muutama vasta. Täällä on kuuma. Paskaa. Oh, se on lemon tree. Olemme jossakin. Täällä on nuo Jatka punaiset, ylös, me varmaan. nuo punaiset kukat noissa puissa. Joo. Ja katso, että ne oli tää hedelmiä. Mä sanon, tällaisia saa Italiasta. Nyt tultiin Conadiin ja ei ihme, että täällä on enemmän autoja parkissa kuin missään muussa ruokakaupassa. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Arillakin on hyvän näköinen pihvi. Istukaahan nyt alas. Tämmöiseen uikulaariin Italiassa jonotetaan tässä. Kiki on yksi. Jännittääks? 38,5%. 35% no kallistuma. Voi hyvänen aika. Näin noustaan ylös vuoreen. Joo. Hyvä. Oikein. Ei oikein. Välipalaa. Aina kun juodaan alkoholia pitäisi evästä. No niin. Hyvää ruokahalua. Tekään tänne semmoset isot pussit. Säräyttää. Nice and cozy. Millä maistuu? Mitäs sulla on? Mansikkaa ja vanilja. Mansikkaa vanilla. Mitäs äitellä on? Raspberry. Raspberry. Mulla on selleri ja inkivääri.
Maistuu ihan sellerille. No Oikeasti maistuu ihan sellerille. Mutta oli siinä se jäätelön kylmyys ja pehmeys. No se on. Olisit voinut ottaa vielä sen niinku, vaikka valkosipulilla. Ehkä jos seuraavasta löytyy. Lisko. Oh jee, tämä uukospritsi, se on tehty limeen. Uutista, mutta se maistuu hyvälle. Bro. Yeah. Äitillä on, mitäs sulla on? Siinä on logo. La Torre Montecatini. Se on Katini. Ristorante. Onko se 1954? Joo. Se on niin vanha restaurant. 51. Se 51. Vielä vanhempi. Ja Arilla on birra. Birra Sardegna 1912, vielä vanhempi. Nom nom. Tuolla näkyy ne. Tuolla oltiin äsken. Tuolla näkyy tuo kallio, mitä oli leikattu sieltä. Katoppa, niin onkin. Kiivetti Arin kanssa torniin. No monta linnaa löytyy, jos laskee. Aika paljon löytyy. Ui. Se oli vähän pimeä tuo. Oh yeah. Mikä on italiaksi tapas? Aperitivos. Oh yeah, ja sen pääruoksi täällä oli herkullista vastaa. Tällä otetaan sen muistiin, että muistamme. Onko se purkki missä? Se purkki. Meni jo roskiin. Se oli sellainen sininen purkki. Onko oikein hyvää? Stone with coconut. The washing cycle takes approximately 30 minutes. 30 minutes. Wait a few moments afterwards. Dear client, recommends to follow the instructions carefully. No. No. See. Carrefour Market.
Täällä on joku. Ollaan Italiassa. Tuolla on uima-alus kyllä pihalla. Tuolla on, jos on Sankti. Ai niin, aurinko tuli esiin. Siellä. Rannallakin on uima-alas, mutta se on maksullinen. Mahdollisuus päästä uimaan. Tästä täytyy nyt nauttia. Joo, nyt tuli aurinkokin kivasti. Niin on aivan eri fiilis heti. Aurinko paistaa. Aurinko paistaa. Mitä sattuu? Nyt on waterfreeze. Saisiko tommosen napattua? Nutipäitä. No niitä kasvas vähän. Porta me la casa, tanto sicuramente viene a casa. C'è mamma a casa. Si prendono. Chiama nonna e fate le messe. No niin. Joku kato niin. No niin. Fuck. %2 Italiasta on vesialueita. Tässä on osa siitä. Okei. Ei, se on tuo kotona. Oli, se oli kotona. Ei sanonut mitään. Ja mihin me ollaan menossa? Via Bologna. Mennään Via Bologna. Mikä? Iso. On. On. Kello on 8. Iso karppi. Pallo. Carrera. Ei haittaa, kun sä kaikki ikkunat auki.
tämmönen suomalaistyminen, että on tämmönen, missä voi kirjoittaa televisiota. Tuossa on nyt sentään pöytä, missä voi istua seurustaa. Käy sitten reippaasti, se on kyseellä, näytä menee. Kattelee vähän, voi istua koko päivän. Okei? Okay? Si. Hämmentävä näköala, mutta vihreitä ei ole. Miltä se maistui? Se maistuu kyllä erilaiselta. Maistuu erilaiselta. Tämä on Hugo Spritz, jossa on tällä kertaa mintunlehdet mukana. Se mitä mä maistoin sitä joskus, se oli, tässä on ehkä se minttuhan maistui, mutta siellä ei ollut silloin. Niin. È stato uno sbaglio, credevo fosse un po' io. Salta, salta, salta! Ieri sera sei incinta con me, stamattina dietro il suo caffè. Che bevo, ho fatto pure una doccia gelata, ma non è servita, sono ancora in coma. Tänään on toripäivä. Tänään on maanantai. Jossakin muuallakin me nähtiin tori. Ei sä otat sitä filmaa. Se on kiva. Sitten menee vissiin tuonne paikallisjunaan tuolta. Täältä parkkialueelta tuonne. Kultainen mies. Kultainen mies. Piu, 10 se on. Wow. Tuossa on tuo Tronchetto. Come. Wow. Enjoy. Oh yeah. Saari tuolla edessä. Toisilla oli karvaani metsässä. Se oli vie meidät varmaan sinne. 6 minuuttia vielä matkaa tässä kuitenkin. Se on sitä kahvin. Tää nyt Adria erikoisen. Ja kun ne lähtee mun mielestä tästä tämän takaa lähti junat heti sieltä se. Tässä ollaanko sitten täällä No mutta sillä me päästään johonkin. Meidän kämppä on käsittääkseni, jos mä nyt ihan oikein muistan, niin se voisi, otapas tuo roska. Missä? No katsotaan missä meidän kämppä oli. Mä ajattelin, että tämä kartta on aika kiva siellä, että otetaan tarvitse puhelin kädessä. Siinä on erivärisiä alueita, mä en tiedä, että menikö jotain
Ja. San Marco. Se pitää olla Vasaro. Että en kyllä kävelemässä. Tässä on San Marco tässä. Se pitää olla San Marco, Tekee- joku V-jakko siitä. Tää mennä silloin käveltiin täältä. Tuolla on ne pikkolopoilta vielä noita matkalaukkoja tuollaisella isolla kärryllä. Joo. Vähän tää. Tää on joku rautatieasema täällä. Oh yeah. Siinä on kalaa. Jopa hyviä perunoita, herkullista, nam nam. Kysy saako ketsuppia. Kysy saako ketsuppia. Kysy. Poliisi. Aivan. No niinpä onkin. Se on tavallaan se aika tommonen kuumottava leijona. Joo. No mitäs Veikka, joit tupla limoncellot, whisky sour, 4 isoa olutta ja lasi viiniä. Mikä olo? Veikka lähtee tänään tanssimaan. Leijonan kanssa luva.
Satasen cocktailit ja 3 euron pizza. Cosmopolitani hienolla kukkasella. Aperolissakin on oliivi, vautsi vau. Sillä on tässä joku sitruuna. Mutta Negronissa ei ole appelsiinin kuorta. Toista miinuspistettä. Onhan siinä appelsiini. Mutta appelsiinin kuori. Vautsi vau. Me saatiin kaikkia snackseja. Kiitos siihen, että nyt Tapio jäitä hatkuttamaan. Oh yeah. Tuli heti valtava yleisö. Tää oli meidän toivebiisi. Veikkaan, että tulee ohjelmistoon. Ehkä. Nää on lisää soittimia. Haitarilla. Kauan pianistikin vetää ihan. Tuolla on padit, missä ne nuotit monilla. Tässä ihan rehaa. Bangeri. Juomalaiset tulee tuolla. Kannetaan niitä varovasti aina. The right guy to see the building here. Well, this is called Marcello Palace, and this was built around 1500. This palace here actually still belongs to the original family, Marcello family. They still live here. Marcello ja koti. Täällä joutuu vähän kapeat nää kanalit ja jyrkät, mutta joutuu vähän luovimaan.
Siellä viksataan. Ciao. Kato tommosia, vaan on nyt sitten tommosia, mitkä estää sitä veden tulemista sisälle suojat. Tää on tämmöstä aika rauhallisää. On. Canale Grande. Look on the right side, you can see the Alto Bridge. Yeah. The Alto Bridge was built around the 1500, you know, the 1800s was the only bridge. Se oli ainut silta. The only one over there. Yeah, okay. 1500-luvulla. Niin. Viinipullo menee tosi. Merellä. Kiviranta. Ihan massiive. Tuolla on isot rohkeet, isot jalat. Oh yeah.
Hieno kivi. Täysin sileä jostain pohjasta tullut. Vai mistä tää on tullut? Jos tää on aivan täysin sileä. Aika makea. Mikä? Onko se joku turilas? Tossa on muurahaisia jotain kusia. Niin, pesä siinä varmaan. Oi joku. Se on puun sisällä. Tommosia punapäisiä. Onkohan ne termiittejä? En tiedä, oisko ollut. En mä tiedä. Ja ne on. Jos ne olisi termiittejä, niin tää puu varmaan... Ois kohta dead. No, mikä tuo on? Joku ui. Tää on se... Se siui. Ei se sit varmaan ihan kauheen kylmää on. Bacon swaggity swag, diesel, new jeans. No jos mitkä on sellaiset Helsinki-housut. No jo Helsinki-housut. Tuosta järven toiseen. Seistään ihan keskellä tietä. Joku iso koppakuoriainen tulee sieltä, kaasuttelee pitkin tätä. Se ihme tommonen. Menee ihan hirveästi näitä laivoja edestakaisin. Kohta putoo tosta alas. Se menee siivien päällä tossa. Nyt se laskeutuu tosta, kun se hidastaa vaan. Se on kantosiipi alus, niin se olisi hyvä. Oli hyvät ruuat. Tää? Oli hyvät ruuat. Syötiin jotain napapaukkuja. Kyllä, että napapaukkuja. Silti jos tommoset juomamäärän olisi ottanut, mitä tuossa oli, ja niin olisi kyllä ollut varmaan 100 enemmän se lasku. Niin. Että on toi kuitenkin alkoholi tällä niin halpa. Näin on. Myöskin valoja tuolta yhdellä puolella. Onks tuo majakka? Ihan kun tulisi semmonen heijastus vai onko se... Joo tuolla. Se on tuolla korkealla. Tuolla on majakka ainakin. Joo, siinä on. Kohta se valasee ton horisontin. Tuolla. Tuolla. Kärdejärvi. Siellä jossain. Joo mee. Hirveä nälkä ja paha olo ja nälkä ja söin suklaata ja... Nonni. Nonni. Kengät jalkaa ja ei kun uima-altaalla ja sitten niitä ruokajuttuja ja näitä. Halloo. Täällä on Ari. Ja täällä on uima-allas. Man. Ois. Aikas cool. Vähän on pillistä. Ei se haittaa. Teillä on vähän freshimpi tuoksu. Meillä on vähän tupakan tuoksua tuolla, mutta ei se haittaa. Lähettekö te rannalle? Ei kun altaalle. Kiinnostaako? Ei viety. Ei mua hirveästi, mutta Kati varmaan ehkä. Sinne ei saa viedä hotellin pyyhkeitä. Ei saa viedä. Tää.
Ja mistä siihen saa pyykkiä? Saako tuosta altaalta sitten? Siellä on baari varmaan tuossa. Siellä on joku. Niin, no. Sieltä voi saada pyykkiä. Mä käyn tutkimassa. Äite, tuukko sä tuonne altaalle? Mitä? Joo. Me ollaan Veikan kanssa valmiita. Okei. Otetaan. Oh my god. Tää on hyvä spotti. Wow. Tropical Spritz. Onko se alkueläinen sun tumakeskus? Mojito ei vakuuttanut. Ja Hukossa leppää. Huukon lepällä. Ja Ja Veikalla on joku Ignusa filtteröimätön. Hieno lasi sulla. Ja maisema on aivan 10/10. Mikä on 10/10? Maisema. se on tullut oluen merkin mukaan toi. Siellä se on. Hello. Nappisilmä. Se on silleen, että mä en liiku yhtään, niin mua ei näy. Voitko kuvata sen, kun se lähtee liikkeelle? Se on filmissä. On just lähes. Piu! Ei oo toista kättä, vaan se ihan telaa. Se kohta lähtee. Käykö joku lehti, kun se on tuolla näistä takana? Toi on semmonen mantis. Kuntosarvi toi keskimmäinen. Onko siellä jalat tossa? Jätti koko. Toi voi muuten lentää. Se on näin iso. Ui. Kyllä se tulee! Where it meets the mountains of the Baldo Group. Of glacial origin, Lake Garda has 25 tributaries and one emissary, which is the Mincio. On the lake, there are also 5 islands. Ei välttämättä lisää, vaan pieni. Kuulostaa hirveän. Se on enää palannut. Ja pää. Lumps. Hyvää lihaa. Oh yeah. Joo, aika huonoa. Mitäs Veikka? Sulla on hyttynen poskessa. Oh my goodness. Mä tein, jos sä haluat, niin sä saat ottaa tästä.
pottuja. Syö nyt sitä lihaa, koska se jäähtyy. Et tykkää sitä kylmää. No en. Aika syödä lihaa. Voisi siihen kampalaa. Tää on aika sukkulenttia. Sukkulenttia. No. Ei on. Siellä sellainen taiteilija, joka maksoi sen juomat piirtämällä maalauksia sinne sen kappelin seinään ja ne on siellä edelleen. Wow. Vähän on liian sininen, ei näy noin värit yhtään, mutta on kivan näköisiä. Tää on pinkki, Long Island, tollanen. Mikä väri? Violetti. Onko se violetti? Sitten toi on ihan apunainen vauhti. Niin. Kermaa. Sainko mä? Kato, mä sain suolaa. Se oli summeri, niin sitten on nähty, että toi... Mä sain suolaa. Eikö siinä pitänyt olla se passi? Se on ilot-passi. Oo, nyt näkyy värit kivemmin. Edelleen on ihan sininen. Oh yeah. Hieno. Tuliko hyvä? 3-12 Veikka, mikä on kommentti peliin? Miten olet pelannut? Mä voin ilmoittaa sieltä kakkoset, ottaa ihan Kakkoset. Ja Arin vuoro heittää. Pam. 1, 2, 4, 5. Tähän puuttuu se pieni suora, niin tästä on tehdä tosta sitten se pieni suora. Eli tähän on se 3. Eikö se tuu semmonen? Come on. Ja Melkein. toisella heitolla se tulee Let's go. Tää on vaikea peli. Aika lähtiä. Kylmäksi. Olisiko tossa hyvä pastapaikka? Melkein kompastoin.
Tää keltaisilla valoilla. Kokkasit tavartti siisti kirkkoista ennen palvelusta. Mehän on siivottu se ikkuna, mikä oli ihan hävyttömän likainen. No ne on pesty ulkoa ja sisältä kertaalleen. Tästä 5 minuuttia tällä siinä autolla. Me käveltiin tuolta ympäri. Sitten Täällä auton palautuksesta yleisesti normaali likaantuminen kuuluu vuokrauksen hintaan, mutta auton sisätilojen merkittävä likaantuminen tai vahingoittuminen voi johtaa lisäkustannuksia. Ei. saa sitä maistaa. Saa maistaa, ootko maistaa? Alo maistaa. Näin on joku yksi desi jotain. Ihan karamellia. Hyvä kirsikka. Sitten kun sen sekoitti, niin siitä tuli sellainen perinteisemmän näkö. Oli tuli nyt turha lainea. Mä siirrän Onpas herkun näkö. Lisää. Mulla on reissu tämmönen pistaa. El pistacchio. Buon appetito. Siis, Ari on syönyt kaikki mahdolliset pistaasiot. kyllä. Pistaasipihvi, pistaasikakku, pistaasipannukakku ja vaikka mitä ei unohtunut. Onpa hieno lasi sekin. Se näyttää itse asiassa ihan Aino Aallon suunnittelemalle lasille. Sì, ok. Onko se kahvi tuossa? Tämmönen on latte macchiato. Onpa hienoja. Prego. La macchia. Oi joku. Ja sinne se menee. Pöydälle sit suurimmaksi osaksi. Oi tulipa hieno. Sotkin sitten. Emmosilla on vaikea päästä. Se sitten loppu. Sitten lähtee ostamaan tuossa jättipullo aperolia. Jättipullo aperolia. Tallentuksi sinne. Semmonen 3 litran pullo Aperol. Ja prosecco. Mulla on pari skumppaa siellä vielä jäljellä. Nyt se Veikka tulee. Aika äkkiä se latas. Sitten mennään. Koneella. On Helsinki nyt. Kiva reissu. Joo. Oli kiva. Oli. Oli mukava. Veikko, tuu sanoo jotain kivaa. Meillä oli hyvä kuski ja hyvä kartanlukija. Meillä oli kiva. Ja meillä oli hyvä ohjelman suunnittelija.